Hyvää iltaa pukin pajasta. Tuli tuossa käyttää vähän puunkaato hommissa vielä töitten jälkeen ja ajattelin tässä iltasella tehdä tämmöisen lyhyen ruuvipenkin esittelyvideon. Tämä on varmasti semmonen ruuvipenkki, mitä kovin moni ei ole eläissään ehkä nähnytkään ja ajattelin näyttää tästä nyt vähän, että miten tämä toimii. Tämä on siis Record valmistaja, englantilainen. Tämä on tyyppi numeroltaan 34, tuo lukee Steel, Record Steel, eli tämä on todennäköisesti jonkunnäköistä teräsvaluu. Tämä ei ole mitään ihan tavallista pehmeätä patarautaa. Nämä on hirmu vahvoja penkkiä. Ja tämä on siis todella vanha. Tässä on erilliset nämä leukapalatkin ja ne on tosi siististi säilynyt, että tämä on kaikin puolin aika nätissä kondiksessa. Näytetään sitä toiseltakin puolelta. Tuolla on joku RD660598, siinä on joku mikäli valmistusnumero. Ja tää on 115 milliset leuat, että ei kauhean leveät loppujen lopuksi suhteessa tähän penkin kokoon, kun tää on kuitenkin aika raskas tukevaa tekoa. Painoo ehkä parisenkymmentä kiloa. Ja tietenkin normaali veivisysteemihän tässä on niin kuin kaikissa. Mutta tässä on pikavapautusvipu täällä, tämän karan juuressa. Eli tämä on hieno systeemi, kun ottaa tuosta kiinni ja painaa tuon vivun pohjaa. Tämän leuan voi vetää auki niin pitkälle kuin tarvii. Laittaa siihen kappaleen väliin ja painaa tämän siihen kiinne. Ja sitten jatkaa sitä ruuaamista siitä. Tämä on niinku todella nopea käyttää. Ja tällaista ominaisuutta kaipaisin kyllä näihin nykyruuvipenkkeihin kanssa. Rekordti on monen mallisia penkkiä. Uudet on täysin erinäköisiä kuin tämä vanha. Ja läheskään kaikissa ei ole tätä pikavapautusominaisuutta. Jos kurkataan tuonne pohjaa, niin se ei tästä nyt kunnolla näy, mutta tämä vipu välittää voiman tuollaiseen pieneen tappiin, mikä on kytköksissä sellaiseen puolikkaaseen mutteriin, mikä taas vastaa tuonne tämän karan ruuin tuohon kierteeseen, niin se vapautuu, kun tämä painetaan pohjaa tämä vipu. Niin silloin voidaan käsin vetää tuo leuka ulos. Tämä on jostain mistelijä varikolta, kun se on leimattu. Siinä on hieno messinkikyltti ja V11 numero tuossa. Mutta tämä on niinku se upea juttu ja se nappaa heti kiinni, kun se laskee tuosta ja nyt se on tiukalla. Mulla on tämmönen, se on 3/6 vastaava malli kuin tämä, pikkusen aloitettu entisöinti tai semmoista pientä, entisöinti on väärä sana, mutta sellaista ennallistamista, sellaiseen nättiin käyttökuntoon patinoituneena kuitenkin niin laittamista. Se on harjattu terosharilla puhtaaksi ja siihen löytyi eBaystä, sain tilattua uudet alkuperäiset nämä leukapalat, kun siitä oli toinen muistaakseen kadonnut tai jotain, niin se oli, että ne oli niin huonossa kunnossa, niin ne on siihen hankittu jo. Mutta tämä on ihan niinku, vaikka tämä näyttää tällaiselta vanhalta ja sotkuselta, niin tämä on itse asiassa ihan virheetön penkki. Täällä on pienet tuollaiset voitelupisteet, siellä on jousitettu kuula, mistä saa tippakannunkaan öljyä tuosta. Sitten taisi olla toinen täällä. Täällä johteessa on myöskin lukee oil. Niin siitä kun laittaa öljyä, niin se menee sinne ruuin kierteelle. Että tämä on niinku todella ammattikäyttöä. Ammattikäyttöön suunniteltu penkki. Että jos löydätte tämmöisiä vanhoja tulee vastaan, niin ostakaa ihmeessä mieluummin tämmönen kuin tuommoista Kiinan kuraa, mitä nykyään noin marketit myy, niin saatte kerralla kunnon laitteen. Ei muuta. Hyvää illanjatkoa kaikille ja kiitos kun kattelit tämän videon. Ja ai niin, tähän loppuun vielä piti sanoa, että tuli tehtyä siitä omasta moottorisahasähläyksestä se video viimeksi. Niin siitähän tuli oikein YouTube-hitti. Siis aivan uskomaton. Se on katsottu tällä hetkellä jo yli 16 000 kertaa. Et käsittämätön määrä. Ehkä ne hölmöilyt sitten kiinnostaa. Tämä oli nyt tämmönen yhden ruuvipenkin esittelyvideo. Mulla on näitä useampia kymmeniä. Erilaisia paljon. Jossain vaiheessa suunnittelen sellaista kattavaa esittelyä. Mutta tämä on yksi kauneimmista penkeistä. Tämä tämmönen vanha rekordi. Ei siitä pääs mihinkään. Ihan niin kuin ruuvipenkkien aatelija.
Nähdään seuraavalla videolla. Moi! Loppusanat vielä. Tässä oli laittamassa penkkiä pois, niin sattui aivan uskomaton löytö silmää. Nimittäin tossa näettekö? SA. Nyt löytyi selitys sille V11 kyltille, mikä oli tämän rekordin ruuipenkin kylässä. Tämä on ollut Suomen armeijan käytössä. Ja tämä on jossain varikolla ollut. Se 11 on tämän numero. Siinä on hieno SA-leima. Ja tuossa ylempään tuossa tuon varsinaisen leuan takana, niin siinä lukee myös toi rekord. Se lukee tässä myös monessa muussakin paikassa tuollaisena pikkuleimoina. Se on erikoinen huomio, mitä en ole aiemmin huomannut. Mutta itseä kiinnostaa kaikki tällainen SA-leimattu tavara, niin kuin olisi varsinkin kirveissä ja tämmöisissä. Niin tämä oli hieno juttu. Ei muuta, nyt nukkumaan. Hyvää yötä.